Nyt olisi Fortnitea. Minne pitäisi hypätä? On jo ääniä voisi laittaa kovemmalla. Joo, hypätään tonne. Mun plääni on mennä tonne bensa-asemalle. Sitten mä aion mennä jonnekin. Menen tuohon talolle ja katon sitten mitä kannattaa siitä eteenpäin tehdä. Toivottavasti ei pätki hirveästi. Nimittäin mulla jostain sitä Fortnite pätkii aina. Legendaarisesti otetaan tästä. Mitäs kaikkea tässä onkaan? Mä haluan sen jonkun eeppisen jutun. Ui! Siitä. Terve! Tässä ei ole mitään. Sitten on vähän silleen, että en ole oikein varma mitä sitten pitäisi. Autolla ei kannattaisi mennä, mutta no, mä nyt haluan vaan nopeasti päästä jonnekin. Niin. Tuossa on välillä ollut ainakin ennen joku arkku. Nyt ei ole, joten ei ole. Nyt etsitään vaan niitä vihollisia. Mä haluan hyvää sisältöä, niin sitten hankitaankin sitä hyvää sisältöä. No, tää on sitä hyvää sisältöä, kun topettaa kaikki. Lisää niitä vihollisia. Onko siellä ketään? Ei. Nyt metsästetään. Käytetään näitä aseena, että etsitään niitä vihollisia. Otetaan ne ja ei ne seuraa. Ajattelin, että jos seuraisi, niin voisin käyttää niitä aseena vihollisia vastaan. Tai on muita pelaajia, mutta joka tapauksessa. Tosiaan pelaan Zero Buildia. Pelaaja. Täältä tullaan. Te voi piiloutua. Tulee esiin. Ei tääkään kyllä kovin hyvää sisältöä olla. Tän päin seiniä. Ei. No nythän mä hankin itteni. No saatiin uusi auto.
tosta napista. Mä tuun. Ui! Joo, nyt lähdetään pois. En tiedä mitä tapahtui, mutta... Ei. Mulla ei taida nyt olla mikään paras tilanne. Mulla on hyvää lähitaisteluase ja hiukan kauko, mutta... Ja nyt alkoi pätkimään. No niin, eli siis tuossa aikaisemmassa pelissä kävi silleen, että pätki. En pystynyt pelaamaan. Joten nyt tuli toinen peli. Tosi kiva. Tää video saattaa jäädä siihen, että ei saada yhtäkään matsia niin loppuun asti. Toisin sanottuna. Mutta voi käydä myös silleen, että saadaan aivan loppuun asti, mutta vaan hävitään koko ajan. Tai sitten voittoja, voi käydä vielä mitä tahansa, mutta... No, meidän eka kenttä, no ei nyt kenttä, mutta matsi on ollut mikään hyvä. Nyt mennään tänne. Se oli lähellä. Kun mä saan enää mennä ikkunastakaan. Ei, no niin. Tämmönen pieni remontti piti tulla tänne, niin mitäs täällä pitikään tehdä? Ainakin tuo seinä piti vissiin purkaa. Tehän olitte muuttamassa tätä pois ja kun muutenkin niin ollaan tämmöisiä vähän rikkovia työmiehiä, niin laskua ei tule perässä, mutta ihan ite maksatte. Ja no 5 tähden arvostelu pitäisi saada tälle meidän aloittelevalle firmalle, niin missä se on? Joo, kuoltiin heti, kuten ennustin, mutta toivottavasti ne ei menisi nyt joka peli tolleen. Mä haluaisin edes yhden hyvän sijaan. Tule sisään! Noin. Mitäs täällä on? Et kukaan ei enää käytä mitään tommosia. Kato tätä. Mitä tää tekee? Tän piti olla zero build. No. Kai sitä voi vähän kiertää. Mihin mun auto meni? Mä nyt unohdin. Varmaan joku tietää, tai kaikki tietää, mutta mä en tiedä nyt mihin mun auto meni. No. Onnekin se meni. Harmi, kallis auto. Vaikka löytyikin bensa-asemalta, maksoi 5 miljoonaa euroa.
No, kai sitä pitää etsiä uusi. Ja nyt ei alueen jälkeen tullut yhtäkään pelaajaa vastaan. Kun ajattelin se auto, ne ei houkutella yhtäkään. No, nyt saatiin auto. Eikö tommonenhan me otetaan? Ei tämmöstä, hyi. Tämmönen. Älkää kysykö. Vaikka ettehän te voikaan, kommentit ei oo päällä. Voisin laittaa, mutta en nyt laita. Niin antiikkilimaattinen. Eikä tällä kertaa voitais tehdä tällä, että... No kattokaa ite. Ei toivoa tää. Siellä on pelaaja. Mä tuun. Missä sä oot? Sori, tulin tähän väliin 3. pyöränä, mutta mä tulin nyt vaan näyttämään miten se oikeasti tehdään. Eikö en tullutkaan, mulla alkoi bukaamaan vaan. Oho. Vahingossa ammuin. Tule sieltä. Tule. Et hiilaa. Tule. Yes. Ui, kol, hyvä. Hyvää tavaraa. Ui. Mistä? Mistä se tuli? Ui. Jos tykkäät pelivideoista tai tästä videosta, jos ylipäänsä tykkäät, niin tykkää tästä videosta. Ja jos tykkäät niinku mun videoista ja haluat nähdä tulevia videoita, niin tilaa